odottaen, senkin tietää vaan kuunneltoen. Mitä tehdä et tiedä kärsivä, tämä ystävä lähtevä, yhdistävän ymmärtävä ja yksin tällä jättävä. Mitä tehdä et tiedä kärsivä, tämäkin ystävä lähtevä, yhdistävänkin ymmärtävä. Yhdistävän ymmärtävä, ei yksinällä jättävä. Tunnet sä tiedät senkin saapuneen, itse varmuutesi oelluksenkin kadonneen. Ononeen nähnyt yhdistävä, odottoneen Emily Roseen. Mutta Gän heittää, tääl heittää pois, toi pysähtyy siipensä näkökenttään. Myöskin levättääkin, en tiedäkin lähtee, poiskin lennähtää. Muistaa, mitenkä ikuisesti kokemuksen puistottaa. Oistaa, vuvahtaa, poistaa, vuvahtaa. Toi pysähtyy, toi puki pysähtyy. Siipensä näkökenttää levittää, pois lennättää. Ostelta heittää, toi pysähtyy, poistuu. Yhdistävä ymmärtävä ja yksin tällä jättävä. Sit varmasti suoluksesi kadonneen on nähneen. Nähnyt odottoneen, nyt odottoneen. Lapsen syntyvään. Miksi jonkun toisen valta pitäisi olla suurempi kuin toisen ja olla suurempi kuin toisen? Lievittääkin, kipu koskee, päätä ei puhaltaa, ei kipu tunne enää. Kipu koskee, päätä ei puhaltaa, ei kipu tunne enää. Päätä ei puhaltaa, mitä käsittää sitä, mitä jää suruntaa. Pois sit tunteen, löytäen, mitenkä voin löytäen. Pois sitten satuttaa, mitä jää suruntaa. Mitenkä siitä sitä pois sitten satuttaa. Hyvästi, epähyväksyntä. Elämän pituus määrittämätöntä. Jollekin elämän pituus, jollekin niille käyttää. Hyvä tykkäs, rakastoen, ei halua menettää. Rakastoen, vaan niistä ennenkin aristoa, niin kertoi. Mitenkään löytäen, hävitettyyn tunteen. Lähinnä oikeastaan, tapettun itseni. Välitän poistoa, sen ihminen minnekä menikään. Menin hyväksyneenä, välittäen poistoa heidät edes minnekä menin hyväksyneenä. Kaiken näyttävän, tunne kärsimys, myös kiusaamisen näyttävän. Kärsimyksen, köyttävän, kiusaamisen, hylkäämisen. Köyttävän, kaiken näyttävän. Tunne kärsimys, kiusaamisen, hylkäämisen. Köyttävän, ihana sevät tunteellisuuteen, rakkaudettomuuteen. Eivät he voi, miksi jättävä? Mielestä sydämestä hylkäävän, matkakin päättävä. Naurun helpotukseen, tiedon selvittämättömyyteen. Tyhmyydellään, kadotukseen, hävitykseen. He vihaavaan syytökseen, virheitä sydämessään, vääryydelleen. Kauneet puutteiden olemukseen, silmien katseet, spektrin värin. Nyt on näin, jokaisen päivän haasteet, vaikeudet, etsiä löytää toisesta toiseen. Sisällä olevan kauneuden, minä joutuen tekijät, pahuuden miksi joutuen. Riivaukset, sairaudet, välkään, täyttäen näyn miksi silmistä pääsemiseen. Spektrin värin, nyt on näin, pääsemiseen vapaaseen, tulee myöhä. Pääsemiseen vaan, epäsettävyyden vaikeus. Kivun hartaudesta hauras. Pääsemiseen, pääsemme tulee. Pääsemistä, kielteistä ei tiedä käsitä. Kidutetun E-N-E-I. Susta, syvästä, susta välitään. Pahuuden, miksi joutuen riivaukset, näyn miksi silmistä. Terapeuttien, psykologian muistun läikään. Näyttävä, hylkäävään, matkan päättävä. Vahingoittamiseen, poikkeus lähtevä, sydämeni solmu tehtävyyden. Kaipaus halu kohti mennä, epäsiedettävyyden. Kivus, vaikeus, kivun hartaus. Hauraudesta hauras. Matkankin päättävä, vahingoittamiseen. Matkankin päättävä, poikkeen lähtevä. Sydämeni solmui tehtävyyden. Kaipaus halu kohti mennä sietävyyteen. On nyt siellä pisteessä, missä löytäneen itsenikin oikeesti, missäkin löytäneen. Erheellistä suomasta itseään, pitän itsestä olla oma itsensä. Tunsit kaikki muuttui toisen ilkeydestä. Kuinka muutuit tulla tykätyks, eikä joka kerta hylätyks. Maailmassa tuolla, mitä ylläpidämme.
Mielessämme mennä syyttää epähyväksyntää. Miksi siitäkään voi erokka mitenkään? Milloin merkitystä? Minne pääst mitä haluat nähdä? Kuka tulla tykätyks eikä ylätyks? Lotteva, lotta täysin epettyä. Hävitetään yhdessä käskevä. Sanokin tunteen, mitä sano suruks. Sano tunteen, mikä on sano suruks. Mutta myös onnellisuuden yläpuolella olevaks tunteeks. Katsuen näkyen, kynäleiden valuen, silmihanen pitkin kasvojen ylitse, kulmakarvojenkin otsan pitkin hänen kasvojen ylösoloa siinä muistuttaa, mitä minä itsessäni tärkeydessä enemmänkin olen. Ei unohtaa, miltä tuntuu kun Jumala oikeesti rakastaa. Hänet suurella kärsimyksellä tappaa. Rauhoittainen miksi kuolee. Essään ryis, mutta voimattomuuden sen edessä. Ole jakso sellaista itsellesi tehdä. Miten voin olla sellaisessa pisteessä? Kaiken maailman kaikkeudess, epäehdessä. Rikki seistä, vahvuudessa, luottamuksessa. Pian nähdä itsessäni viimon luottamukseen. Opetettu rikkinäisyydessä. Miten olla nuori jo petetty. Vaat tuntea sydämessä kuinka meitä jokaista rakastetaan. Olen jotakin minkä haluunkin säilyttää. Mitä tunnen västi epähyväksyntää. Elämän pituus määrittämätöntä. Tuollakin ei käyttää, et tykäs rakasta, et halua menettää. Et tykkäystä, rakastan halua menettää. Luonnistoen, odistaa, ääni kertoi. Tunnet sen, mitä hän on torvisuojelukseen. Haluun löytää, kävelen kauas en tiedä minne. Kun mut et tiedä, mitä toinen on. Sano sisimmästään, kuin viattomuudes kaunet puhtouden. Olemuksen silmien, katse surun, empatinen, herkkä katse. Herkkä katse. Voin tehdä, mitä haluat tehdä, näkevät tämän maailman tavoin.